Olen Miska Riekkinen Ilona IT:stä ja itse asiassa tosiaankin tuo verkkovuorovaikutus aiheena, että miten saadaan vuorovaikutteisia verkkotapahtumia. Itseäni voisin vähän esitellä, eli Miska Riekkinen Ilona IT:stä ja mulla itse asiassa juurikin vastuualueellani on tämä Adobe Connect-verkkokokousjärjestelmä, missä nyttenkin ollaan, että chatissa sua sitten heitellä kysymyksiä, varsinkin tuossa lopussa sitten kerkeän niin hyvinkin varmasti vastailemaan, koska minun osiossa ei varmaan tätä puolta tuntia mene. Ilona IT tosiaankin on monessa mukana, missä on oppimista, opettamista ja teknologiaa. Mulla vastuualueella tämä verkkokokousjärjestelmä ja siihen liittyvä tekniikka, mutta kyllä koulutamme myös opettajia, että nyt esimerkiksi ajankohtaisia Office 365-koulutukset ja totta kai aina nuo Googlenkin työkalut on ajankohtaisia. Ja totta kai opetusteknologia, monet ratkaisut, mobiililaitehallinta nyt esimerkiksi tuosta Android, tai jos poimin Andre Kolmakon tuossa viereisessä toimistohuoneessa. Mennäänpäs eteenpäin, sieltä meidän kasvoja näkyykin, iloisia niin kuin aina. Ja Adobe Connect-asioissa itse asiassa minun lisäksi Risto Korhonen työskentelee, että autamme näissä Adobe Connectiin liittyvissä asioissa mielellämme. Ja kyllä me osaamme auttaa ihan sama, mikä verkkokokousjärjestelmä on käytössä verkkotapahtumissa, niin itse asiassa se tekniikka on aina aika sama, varsinkin tämä ääni- ja kuvatekniikka, että siihen jos liittyen tulee kysymyksiä, niin minä osaan kyllä auttaa. Mutta mennäänpäs tuohon vuorovaikutukseen. Aina kannattaa totta kai rohkaista kuva- ja ääniyhteyden käyttöön. Se, että nytkin teillä on oikeus kirjoittaa chattiin, mutta niin kuin huomasittekin tuossa alussa puhuttiin, niin me saamme teille tarvittaessa mikrofoni- ja kameran käyttöoikeuden. Eli se on ihan mitenkä haluaa verkkototeutuksessa toimia, että annetaan osallistujille vain ne tarvittavat oikeudet. Että Adobe Connectissa lähdetään siitä, että osallistujilla on vain chattiin kirjoittamisoikeus ja sitten annetaan niitä lisäoikeuksia tarvittaessa. Että sitten kun mahdollistetaan tuo kuva- ja ääniyhteyden käyttö, niin kyllä siellä aina useampi rohkeampi aina joka toteutuksesta löytyy, kuka haluaa sen yhteyden avata. Että voihan se olla, että kaikki ei uskalla, kaikilla ei ole kamera. Onneksi kaikilla alkaa mobiililaitteissa ja läppäreissä se sisäinen kamera olemaan, että sitä on kuitenkin aika helppo käyttää. Mutta kun rohkaisee ja kertoo mahdollisuudesta, niin kyllä niitä sitten useampi aina rupeaa availemaan näitä ääni- ja kuvayhteyksiäkin, että ei tarvitse jännittää siinä. Ja varsinkin jos itse järjestää verkkototeutuksia, kyllä mä suosittelen, että etukäteen niitä yhteyksiä ja laitteita testaillaan, että sitten se, että verkkokoulutuksen järjestäjällä esimerkiksi se kamera toimii hyvin ja ääni kuuluu selvästi, niin kyllä se rohkaisee niitä osallistujakin käyttämään ääntä, kun se on laadukas se tekninen toteutus. Tämä minä olen huomannut, että totta kai jos mä kysyn tässä, että onko kellään tähän liittyen kysymyksiä, niin helpommin saattaa saada aktivoitua, että ihan chattiin kirjoitetaan tai ääneen kysytään, että hei, että Matti tai hei Miia, onko sulla tähän liittyen kysymyksiä, niin tulee verkko-osallistuja semmoinen olo, että hei, minutkin muistetaan, että se helposti, jos varsinkin verkkokoulutuksessa osallistujia yhtä aikaa siellä verkossa sekä siellä luokassa fyysisesti paikan päällä, niin se helposti saattaa mennä siihen, että ne verkko-osallistujat unohtuu, mutta se varsinkin jos nimillä puhuttelee, niin kyllä sinne helpommin tulee sitten avata ääniyhteyttä ja varsinkin chattiin vastailla, että verkkoon on välittänyt monenlaisia koko päivän tilaisuuksiakin, niin monesti huomaan, että vaikka mä ohjeistan tilaisuuden vetäjää, että hei seuratkaa chattia ja kysykää välissä sieltä, että onko siellä kysyttävää, että monesti saattaa chattikin unohtua, jos se on ihan täysin tyhjä, jos siellä ei kysellä, että onko tähän liittyen kysymyksiä tai heräskö tästä aiheesta kysymyksiä. Että kuitenkin niitä varsinkin pitkässä jossa tilaisuuden verkkoon välityksessä, niin sinne linjoille saattaa tulla kesken päivän ja toteutuksen niitä osallistujia, että kaikki ei ole sieltä alusta lähtien ollut linjoilla, niin sitä kannattaa aina sitä chattia herätellä. Ja Adobe Connectissa itse asiassa tässäkin on tuo chatti nimetty keskusteluksi, että voidaan otsikoida noita työkalujakin ja ohjeistaa niiden käyttöön, niin niitä on sitten rohkeammin lähdetään käyttämään.
No Adobe Connectissa on tämmöinen viittaus, millä voi helposti pyytää puheenvuoroja, on tämmöisiä tiloja, että agree ja disagree, että voidaan nopeasti tehdä tämmöisiä kyselyitä. Itse käytän tätä toimintoa Adobe Connectissa esimerkiksi, jos kysyy, että oliko työkalu selkeä tai se, että pidetäänkö tauko tasalta, niin jos alkaa olla yli 50 osallistujaa, niin on helpompi nähdä se, että joku valitsee kyllä ja ei, kuin se, että chatista rupeaa laskemaan kyllä ja ei ja ehkä vastauksia. Että ainakin Adobe Connectissa nopeasti voidaan oma mielipide ilmaista muutakin kuin tekstillä tai puhumalla. Ja saadaan nopeasti nuo vastausjakamat osallistujalistassa näkyviin. Nyt mennään vähän Adobe Connect edellä, mutta edustamme Adobe Connectia, niin totta kai haluan kertoa mahdollisuuksista. Ja tuossa alussa en muistanut sanoa, niin tännekin osallistuminen, kirjautuminen oli teillä helppoa, että ette tarvinneet asentaa mitään Adobe Connectiin liittyvää, että selaimella olitte saaneet järjestäjältä linkin tähän virtuaaliseen huoneeseen, niin kirjoititte vaan oman nimen ja Enter Room, niin olitte mukana, niin on helppo osallistua näihin verkkotapahtumiin. Sehän se tärkeää on. Ryhmätöitä ja tehtäviä, niin semmoisilla muistilapuilla saadaan totta kai, voidaan ryhmäyttää. Itse asiassa Adobe Connectissa saadaan ihan virtuaalisiin ryhmätyötiloihin jaettua opiskelijoita, että siellä vaikka 5 hengen ryhmissä voitaisiin ottaa ääni- ja kuvayhteyttä ja tehdä sitä sovittua tehtävää. Mutta yksinkertaisemminkin voi tehdä, tehdä tämmöisiä muistilappuja tähän Adobe Connectiin, mitä tuossa alussa meilläkin oli, että siellä oli alkuvinkkejä, niin niihin muistilappuihin, kun antaa oikeudet osallistujille kirjoittaa, niin siinä pääsee nopeasti tehtäviä tekemään. Chattejakin voisi olla useampi Adobe Connectissa, että tässä nyt on yksi vapaa keskustelu, mutta ryhmätöissä niin voisi olla vaikka ryhmächatteja erikseen, ryhmä 1, ryhmä 2 ja niin edespäin. Vähän lisää noista muistioista ja chateista. Saadaan ne onneksi tallennettua nuo muistiot koneelle ja chatitkin suohaan viestiketjut sähköposti. Ja noista osallistujien oikeuksista haluan lisää kertoa tuossa mua kuvakaappaus, että tosiaankin vaikka teillä nyt on vain chattiin kirjoittamisoikeus, mutta koulutuksen järjestäjä voi työkalukohtaisesti antaa lisäoikeuksia, että halutaankin, että osallistujat pääsee piirtämään valkotaululle tai esittämään materiaalia, PowerPointia, PDF tai mitä nyt haluaakaan esittää, tai kirjoittamaan sitten tuommoiselle muistilapulle. Eli on paljon määrättävissä, mitä osallistujat voivat tehdä ja mitä ei tehdä, ja se, että miltä tämä näkymä näyttää osallistujille. Mutta jos annetaan lisäoikeuksia työkaluun, niin kyllä siinä saadaan paljonkin vuorovaikutusta, kun päästään piirtelemään vaikka esitettävän materiaalin päälle. Ja tässä se seuraavana onkin, että saadaan helposti kertaklikkauksella kaikille osallistujille oikeus, että voidaan vaikka videokuvaa pysäyttää ja sen päälle tehdä merkintöjä, tai sitten vaikka valokuvan tai PowerPointin päälle. Mukavia hetkiä tullut joskus tämän kanssa tehty, aika huvittavikin. Virtuaalista ryhmätyötiloista tuossa alussa aikaisemmin kerroinkin, aika nopeasti menee nämä minun asiat, mutta ei se mitään, jää vähän aikaa enemmän kysymyksille. Mutta tosiaankin voidaan jakaa ryhmätyötiloihin osallistujat. Ja tuossa on monipuoliset ominaisuudet näihin ryhmätyötiloihinkin, että se koulutuksen vetäjä, opettaja voi hyppiä ryhmätyötilasta toiseen ja käydä katsomassa, miten siellä tehtävät on edistynyt. Ja totta kai saadaan, että opettaja pystyy viestittämään kaikille ryhmille, että hei, jatketaanpas tasalta tätä koulutusta. Ja tietysti saadaan se, mitä ryhmätöissä ollaan tehty materiaalia, niin voidaan sitä sitten yhdessä katsoa siinä päähuoneessa niin sanotusti. Työkalu. Eli saadaan tämmöisiä kyselyitä tehtyä. Monenkinlaisia, että tuossa nyt on kuvakaappauksena esimerkkinä, että mitä haluaisit oppia Adobe Connectissa, ja tuossa pystyisi vastaamaan, valitsemaan useamman vaihtoehdon noista valmista vaihtoehdoista. On totta kai saatavina semmoinen, että saat vain yhden vaihtoehdon valinta, tai sitten ihan lyhyen kysymykseen vapaasti vastata.
että saadaan tehtyä tehtäviä, kerättyä palautetta. Joskus on käyttänyt ihan, että koulutuksen alussa tai webinaarialussa on joku semmoinen kartoitus, just että mitenkä tuttu vaikka järjestelmä tai siinä koulutuksessa käytävä työkalu on. Ja monenlaista kyselyä. Ja tuossa on totta kai, saadaan aktivoitua, että siihen polliin myös vastattaisiin, niin tuo kun broadcast results on päällä, niin osallistujat näkee sen vastausjakauman. Eli se osallistuja, kun näkee, että siellä työkalussa tapahtuu, muutkin vastaille, niin kyllähän se tietyllä lailla rohkaisee sitten. Olen myös nähnyt käytettävän silleesti, että annetaan osallistujat rauhassa vastata polliin, mutta sitten vasta lopuksi näytetään, että hei, tämmöinen vastausjakauma, että se vastausjakauma voi joissain tapauksissa vaikuttaa niihin muiden vastauksiin tietenkin. Tässä onkin kertauksena, että kannattaa aina muistuttaa, että jos on jotain poll-työkaluja, niin aina just muistuttaa, että hei, tuolla oikeassa laidassa on kysely, että vastatkaa ihmeessä siihen. Ja totta kai ne on, kaikki sujuu paremmin, kun kaikki työkalut olet etukäteen valmistellut, että kesken koulutuksen siinä niitä kyselyitä teen, niin ei ole niin ruman näköistä sitten, koska Adobe Connectissa kaikki työkalut ja materiaalit voidaan valmistella etukäteen. Että jos valmistelee tämmöisen koulutushuoneen vaikka tällä viikolla, niin jos poistuu virtuaalista huoneesta, niin seuraavalla viikolla, jos kirjautuu, niin ne kaikki työkalut ja materiaalit odottaa siinä muodossa, mihinkä viime kerralla ne jätit. Ja tämä on varsinkin, jos on toistuvia toteutuksia ja esittelyjä, niin on helppo, koska mullakin aina odottaa, jos minä haluan Logitechin tuotteita vaikka esitellä, niin mulla on aina siihen oma virtuaalinen huone pysyvä osoitteen takana, että mä voin nopeastikin esitellä Logitechin verkkokokousvälineitä. Ja noista polleista onneksi saadaan raportit jälkikäteenkin, että mitenkäs niihin sitten vastaat. Mielenkiintoisia. Itse asiassa näitä työkaluja kun yhdistelee, niin saapi hauskojakin toteutuksia aikaiseksi. Tuossahan mulla on kuvakaappaus patsaasta ja alhaalla sitten laitettukin pollityökalu, että ketä kuvan näköispatsas esittää. Onko kellekään tuttu tuo kivikasvoinen henkilö tuossa kuvassa? Chattiin vaan nopein suopi virtuaalisi omena mulla ja kyllä sitäkään tarjota nyt. No sieltä tuli jo oikea vastaus. Olinko vähän, heti kun oikea vastaus tuli, niin sitten heti sanoi, että sieltä tuli oikea vastaus ja muut jättää vastaamatta. Mutta se, että tuommoisenkin esimerkin on joskus tehnyt, että on valokuva ja sen alla polli. Olen kuullut, että esimerkiksi autokouluissakin niin on voinut olla kuva risteystilanteesta ja paljon liikennemerkkejä, autoja ja vaikka ketä siellä. Ja sitten alempana kysymys siihen liittyy, että kukas on väistämisvelvollinen tässä tilanteessa. Että kun käyttää mielikuvitusta näiden työkalujen kanssa näissä järjestelmissä, niin saapi mielenkiintoisiakin tämmöisiä tehtäviä aikaiseksi. Miksi ei tuossa Juisen kuvan tilalla voisi olla muistilappu, missä olisi vaikkapa tekstiä pitkä pätkä, niin voisihan siinä vaikka luetun ymmärtämisen tehtävän toteuttaa, miksei. Ja aina kun on vastaukset piilossa, tuossa esimerkiksi Broadcast Resultsin kohdalla ei ole sitä täppää, niin osallistujat ei näkisi, mitä muut on vastannut. Tai siis, niin, ei ne koskaan näe, mitä kukakin on vastannut, mutta se, että tuossa työkalussa, jos on Broadcast Results päällä, niin siellä näkyisi vain, että Juise, mutta ei totta kai sitä, osallistujat ei koskaan näe sitä, kuka mitäkin on vastannut. Mutta mielikuvitusta vaan käyttää, niin saadaan hauskoja toteutuksia aikaiseksi. Ja haluan muistuttaa, että varsinkin jos Adobe Connect on käytössä, niin tarjoamme myös tämmöistä webinaaritukea, että jos haluat tärkeä toteutus tulossa, niin totta kai autamme järjestelyssä. Olemme tapahtuman aikana paikalla verkossa varmistelemassa niitä, että ääni- ja kuvayhteydet toimii. Katsotaan, että kouluttajat, vetäjät osaa käyttää työkaluja ja opastamme osallistujia siinä toteutuksen aikana ja totta kai sitä vetäjääkin. Että, suosittelen aina, että tärkeitä verkkototeutuksia kun on, niin et ole itseksesi siellä linjalla, vaan joku työkaveri on siellä kuuntelemassa sitä lähetyksen laatua, että kaikki on kunnossa, koska jos sieltä itsekseen siinä ja et kerkeä aina chattia seurata, niin siinä voikin vahingossa olla mikrofoni sulla kiinni ensimmäiset 5 minuuttia.
Niin kuin sanoin, mulla ei puolta tuntia, mulla meni vartti itse asiassa. Nyt mulla olisi aikaa ihan vapaasti, mikä liittyy varsinkin Adobe Connectiin, totta kai tähän verkkokokoustekniikkaan liittyen. Ja mäpäs pistän tuohon yhteystiedot chattiin, niin 0400 905 273 on minun puhelinnumero ja miska@ilonait.fi. Että Adobe Connectin edustus Suomessa on mahdollista saada ilmainen koekäyttö järjestelmästä. Ja voimme tavata minunkin Adobe Connect-huoneessa, jos järjestelmää haluaa tarkemmin katsoa läpi, että mitä mahdollisuuksia teidän verkkototeutuksia olisi sitten, että minkälaisia työkaluja saadaan. Mutta kiitos. Toivottavasti tulisi Kiitos kysymyksiä. Miska. Niin Laittakaa tosiaan kysymyksiä, jos esityksestä sellaisia heräsi. Tässä on nyt sen verran aikaa, että jos joku haluaa nähdä ihan käytännössä jonkun noista Adobe Connectin toiminnoista, niin tässä ehkä Miskan kanssa ehditään demota. Toi oli mun mielestä mainio idea, missä sä olit sen Juisen kuvan yhdistänyt tuohon pollityökaluun. Se ei ollut ollenkaan hullumpi idea. Joo, se on vaan, että tähän missä tämä PowerPointtikin pyörii, niin tähän saadaan ladattua videoita, musiikkia, valokuvia ja PowerPoint- ja PDF-esityksiä. Niin totta kai ei tarvitse koko ruutua peittää sillä valokuvalla, vaan siihen alle voi jättää tilaa, että saapi siihen sen kyselyn tehtyä. Että työkalut on täysin muokattavissa, koot on muokattavissa ja sijainti muokattavissa, että mikä ei ole lukossa, kun on järjestelmä käytössä. Otetaan vaan minun kuva, jos nostat minut hostiksi. Hyppään tänne, niin missä mulla oli tuo osallistujallista äsken näköisellä. Noin. Eli kuvaa ja ääntä. Mä laitoin sulle siihen nyt. Tuolta. Inkeri sieltä tosiaan kysy. Joo, että totta kai saadaan kamerayhteys. Moikka moi, mulla on tämmöinen vähän ei niin mukavan näköinen toimisto. Totta kai virallisessa toteutuksessa kannattaisi olla kaikkea kivoja taustoja, siellä näkyisi Ilonan logot ja niin edespäin, mutta varsinkin kuvayhteyksiä kun avaa, niin kannattaa valita semmoinen tila, että on hyvin valoa, tai niin kuin mullakin tuossa itse asiassa sälekaihtimien takaa tulee auringonvaloa, joka saapi minut näyttämään, että en ole ihan kylmät kasvot tässä esillä, että sillä on paljon merkitystä, että minkälaisessa tilassa olet, että kannattaa valita semmoinen rauhallinen tila, että ei ole hirveästi taustametakkaa ja se just, että valoakin on riittävästi, niin kuva näyttää hyvältä. Nythän tuo aurinko tuolta oikein killuttaa, niin hyvin tulee kasvot näkyviin. Totta kai siis kamerayhteys saadaan, totta kai mun yleensä koulutuksessa, webinaarissa liikkuva videokuva on koko ajan. Tässä alustavasti mullakin oli kamerakuva pois päältä, kun muutkaan ei käyttänyt, mutta osallistujille, jos annetaan kameraoikeus, niin tuo työkalu jakautuu sitä mukaan, montako kamerayhteyttä on päällä, että jos meilläkin viikkopalaverissa Ilona IT:llä on 10 tekijää linjoilla, niin me vaan annetaan sitten tuolle videopodille enemmän tilaa, että ne kasvot näkyy vähän jo suurempana eikä näy niin pienenä, jos me tähän avattaisiin 10 videokuvaa. Näyttäisitkö käytännössä, miten teet kyselyn? No voihan minä näyttää. Mennäänpäs tuohon Ilona IT-näkymään. Nyt vaihtelen tosiaankin noita näkymiä. Tässä nyt vähän lennosta muokataan, mutta ei se mitään. Me otan tännekin tuo kameratyö videopodin käyttöön. Se kun ei ollut tässä automaattisesti toisessa näkymässä, niin se sen takia sammutti tuon videokuvan. Mutta jos minä pollin tekisin, totta kai minä en nosta nyt teitä hostin rooliin, missä tekin voi sitten näitä työkaluja muokata, mutta nopeasti voin avata poll-työkaluja, jos minä esimerkiksi teen tämmöisen, että mitä odotat kesältä, noin ikään. Ja nyt kun minä avaan työkalun, niin mitä odotat kesältä, siihen voi sitten vapaasti vastata. Ja mulla on tällä hetkellä työkalu niillä ominaisuuksilla, että vaikka ihan sama mitä tuohon vastaatte, niin se näkyy meille järjestäjille vaan pelkästään. Eli huomaatte sinne, osa vastasi jo, niin meille tulee listaa. Voin näyttää, kun painan Broadcast Results, niin siellä näkyy aurinkoa ja lomaa, mutta tosiaankaan ette näe
mitä kukakin on vastannut, koska olisi se vähän törkeää siinä vaiheessa. Ääni katosi. Johannalla on varmaan todennäköisesti vähän verkko pätkii, jos ääni pätkii. Että jos muut kuulee normaalisti, niin todennäköisesti teidän verkossa pientä pätkimistä. Onko muusta kysyttävää kuin tästä poltyökalusta, millä saadaan erinäköisiä kysymyksiä tehtyä? Minun saa olla yhteydessä, jos järjestelmä kiinnostaa, halutaan koe käyttää, niin minä sen kyllä mahdollistan. Jes, ei mulla tämän kummempaa. Toivottavasti oli jotain apua ja herätti mahdollisuuksia. Kyllä tästä ideoita ainakin heräsi. Katsotaan, tuleeko sieltä vielä kysymyksiä. Hyvä. Ei kun vaan yhteistyöt esille, niin pistäkää sähköpostia tai voi soittaakin totta kai, niin kerron mielelläni lisää. Ja vaikka Adobe Connect ei olisi käytössä, niin näissä mikrofonia, kuuloke- ja kamera-asioissa osaan kyllä auttaa, että ne USB-laitteet kyllä ihan samalla lailla samat ehdot koskee, ihan sama minkä järjestelmän kanssa niitä käyttää. Että koulutukselta niin ääniteknikko, miksaan bändejä ja muita äänikkeikkoja, niin kyllä sitä ääniteknikon koulutuksessa on näissä asioissa hyötyä. Miltä sinun näkymä näyttää? Saako kuvakaappausta? Varmaan helpommalla päästäisiin, jos Maarit nostettaisiin hetkeksi hostiksi. Pieni riski, mutta myös luotetaan, että Maarit ei siellä Katsotaanpas nyt, kun silmä löytää Maaritin tuolta noin. Nyt Maarit on ikään kuin samalla roolilla sisällä kuin me muut. Ja Maarit huomaat, että sinne avautuu vähän lisää työkaluja. Tuolla oikeassa laidassa on sitten noita näkymiä, millä me saadaan rytmitettyä näitä verkkotapahtumia. Että minun esityksen jälkeen on sitten kohta Miian vuoro, niin hänenkin esitys on tuolla jo valmiina odottelemassa sitten. Noin, mä tiputan Maaritin tonne takaisin. Siinä ei vallan suurta eroa siinä näkymässä ollut varmaankaan. Ei, siellä on vaan, että pääsee työkaluja tarvittaessa aukaisemaan ja vaihtamaan näkymiä. Ja onhan siellä sitten paljon oikeuksia, mutta se, että kannattaa aina antaa vain ne oikeudet osallistua, mitä he tarvitsevat. Tässä totta kai helpommin, jos järjestelmää tarkemmin kiinnostaa, niin nähdään minun Adobe Connect-huoneessa tämän webinaarin ulkopuolella, ja sitten minä voin rauhassa nostaa aina hostiksi, kenen kanssa järjestelmää käydään läpi, että minun huoneessa suopi tehdä ihan kaikki temput, mitä vaan haluaa testaa. No niin, mahtavaa, rohkeasti vaan Miskaan yhteyttä sitten, jos haluaa päästä enemmän testailemaan. Ja sitten jos näitä verkkokoulutuksia ja tapahtumia on semmoisia, että on tärkeää, että haluaa vähän liikkumavaraa, niin huomaatte, että mullakin on langattomat kuulokkeet mikrofonilla, että pystyisi helposti vaikka jumppaa vetämään tässä. Siinä olisikin hyvä webinaari-idea, tämmöinen taukojumppa. Mutta kiitos. Se voi olla, että me laitetaan Miska vetämään sut jumppaa jossain vaiheessa. Sitä päivää odotellessa. Mutta mä suljen nyt kamera ja mikrofoni ja annan seuraavalle puhujalle. Ja voihan tässä 5 minuutin kahvitauko. Oikein paljon kiitoksia Miska. Otetaan tosiaan 5 minuutin kahvitauko, ettei aloiteta ennen kuin on luvattu. 15.30 päästetään tosiaan sitten Miia It's Learningilta ääneen. Eli pysykää ihmeessä linjoilla, mutta 5 minuuttia tässä uskaltaa välissä jalotella.